Star Wars-elokuvien parhaimmistoon lukeutuvasta leffasta tehty Episode 1-flipperi. Joo, kuka en ole nähnyt. Siinä olet säästynyt paljolta ja elämäsi on laadukkaan näin, vasena asioista. Näin olen ymmärtänyt. Kyllä. No siinä on hieno laite. Siellä on, ei herra jumala, Jar Jar Binks. Minkä takia? Etkö sä olis voinut sen vaihtaa? Olisin voinut vaihtaa, mutta tässä pyritään pitämään koneet autenttisina, loppuasiakas voisin halutessaan vaihtaa toiseen vattoon, jos haluaa. Tai sitten Darth Vaderin tai jonkin. Kyllä. Mos Espa Market saattaa. Siinä pitäisi vaihtaa vielä toi pohja kuviokin. Tämä on ihan järkyttävää. Vähän menee sanattomaksi tuosta Charles Jar Binksin olemassaolosta, mutta sille nyt ei voi tässä mitään, se on autenttinen. Joo, olen ymmärtänyt, että Williamsilla oli aika lisenssiehdot aika tiukat ja rajoittavat tämän pelin suhteen, niin täytyy vaan Charles Jariin tyytyä. Jep. Tämä on flipperinä varsin vaikuttavan näköinen lasermiekka. Siinä tässä näin tuommoinen näyttö takana, joka oikein, aivan. Onko se näyttö tuossa välissä? Näyttö on täällä backboxissa ja se heijastetaan tästä taustalasin kautta tuohon pelikenttään ikään kuin hologrammityyppisesti. Aivan. Se on tää, en nyt muista sitä efektin nimeä, mutta se on taikureiden käyttämä heijastusefekti, jolla myöskin nykyään noita hologrammiesiintyjiä tehdään lavoille. Sama puoliheijastava efekti, eli tässä lasissa on puoliheijastava gradientti, mikä sitten tavallaan tummenee tänne näyttöpintaa lähestyttäessä. Sitä ei oikeastaan tästä ei huomaa, mutta kun lasi on irti, niin sen näkee, okay. Näkee että millainen tehoste siinä on. Ja se mahdollistaa sen, että peli kun on päällä, niin grafiikka reagoi suoraan esimerkiksi palloon. Eli tuolla grafiikkakentällä tai pelikentällä sinne luodaan hahmoja, mitä voi sitten esimerkiksi ampua lasereilla tai pallolla. Voi törmätä niihin ja reagoi sille NS-pelikentällä sitten suoraan siinä grafiikassa. Aivan. Voiko niitä siis tosiaan luoda tänne pitkin poikin? Ei, se on rajoitettu tänne takaosaan. Okei. Joo. Pystyykö ne, onko ne kaikki tuossa samassa pinnassa tuossa vai voiko ne olla muualla? Siinä pientä syvyysvaikutelmaa on tuolla oikeassa reunassa, mutta pääasiassa ne kaikki kohteet, niin täytyy pallolla osua on tässä etuosassa. Okei. Se kyllä näyttää erittäin hyvältä. Siinä on todellakin joku keksinyt hyvän videon. Miten sitä, minkälainen tarina on sinun kohdallasi? No, tämä on yksi. Tähän ei oikeastaan liity siinä mielessä mitään tarinaa, mutta tämä on ensimmäinen, mitä on nyt niin kuin, on meillä entisöity. Eli tästä koneesta lähti tämä operaatio käyntiin. Ja siitä seurasi sitten tuo toinen Star Wars Episode 1 ja sitten Revenge from Mars siihen perään. Ja tässä semmoinen tarina tähän liittyy kyllä, että tässä on tämä nimenomaan tämä valomiakka oikeassa reunassa ja se oli näissä molemmissa rikki ja se on semmoinen hyvin hankalasti saatavissa oleva varaosa. Se on olemassa kyllä, mutta sitä ei Euroopassa hirveän usein ole saatavana ja eurooppalaisella varaosatoimittajalla en itse asiassa muista, että olisi koskaan ollut saatavilla. Listoilla on kyllä, mutta en ole nähnyt sitä, että olisi saldoilla ollut. Niin siinä lähdettiin sitten tekemään oma korvaava tuote siihen tilalle. Oho, okay. Eli mä kokeilin eri mahdollisuuksia tuottaa tuo sama valo ja kylmä katodiputki sitten todettiin siihen soveltuvimmaksi osaksi. Ja teetettiin tehtaalla mittatilaustyönä valonlähde, kylmä katodiputki ja sitten noita diffuusoriputkia myöskin mittatilaustyönä ja sitten kasattiin semmoinen setti, että sillä pystyy korvaamaan se alkuperäisen neonputken, mikä tässä on ollut molemmissa rikki. Ja se on ihan niin pitkälle tehty tuotteeksi, että me myydään sitä varaosana niin kuin muille tämän pelin omistajille, että mikäli neonputki on rikki tai se muuta ja mikä ohjaa neonputkia on rikki, niin tuolla meidän setillä pystyy korvaamaan se sitten kokonaisuutena uudella tekniikalla. Aika loistavaa, että tässä on tämä pieni piiri pyörii, että retrokoneiden harrastajat taas tukee toisiaan. Joo, kyllä. Toimivat pelit on kaikkien etu. Aivan. Minkälainen tämä on sitten sun mielestä pelinä? Pelinä mä en tästä niin välitä
siinä mielessä, että tämä on taukoja, mitkä johtuu tietysti siitä, että tässä pyritetään, halutaan näyttää elokuvasta pätkiä tai muuta elokuvaa liittyvää grafiikkaa, niin siinä on taukoja siinä pelin flowssa. Esimerkiksi Shadow on taas sitten huomattavasti vauhdikkaampi ja eteenpäin vielä peli kuin tämä. Saatika sitten, jos lähdetään vertaamaan johonkin Steve Ritchin suunnittelemiin peliin, niin kuin F-14 Tomcat ja muihin, niin missähän on se pallonliike on niin todella jatkuva. Eli pelisuunnittelijasta on tosi paljon kiinni se, että minkä tyyppinen peli on kyseessä. Ja jokaisella pelisuunnittelijalla on vähän omat faninsa, että toiset tykkää Steve Ritchin pelistä ja toiset tykkää taas sitten jonkun muun suunnittelijasta pelistä. Okei, onko näillä sellaisia maneereja, että sä pystyt pelkästä pelistä, pystyisit teoriassa pelkästä pelistä tunnistamaan, kuka sä on tehnyt? Periaatteessa joo. John Popadukilla muistaakseni on muun muassa semmoinen tyyppi esimerkki hänen suunnittelemasta pelistä on semmoinen, että siellä on noita pop-pumpereita, joiden välistä lyömällä pallon saa jonkun hyvin niin kuin suotusan mitähän mä sanoisin? Joo, elikkä kysymyksen uudestaan vaikka. Niin, joo. Elikkä esimerkiksi John Popadukilla on sellainen hänen monissa peleissään käyttämä suunnittelukikka, että pop-pumperien välissä on lyöntipaikka, joka palkitsee pelaajaa sitten tosi hyvin, jos sinne onnistuu lyömään, mutta samalla myöskin rankaisee, jos se lyönti ei onnistu, niin se lähtee niihin pop-pumpereihin, se pallo kimpoilemaan ja se saattaa päätyä sitten ihan minne tahansa. Eli tietyllä tavalla tiettyjä semmoisia maneereita pelisuunnittelijoilla on, että pystyy pelikenttää katsomalla ja näkemään, että kuka sen on tehnyt. Revenge from Mars. Kenekäs valmista? Williams. Alkoistava pallon nimellä 99 vuodelta. Ja tämä on toiseksi viimeinen flipperi, mitä Williams aikoinaan valmisti. Historiallinen laite vähän ennen. Joo, Star Wars Phantom Menace Episode 1 oli viimeinen malli. Siinä vaiheessa Williams vetäytyi flipperimarkkinoilta ja keskittyi vallan noihin vedonlyöntiautomaatteihin ymmärtäessä ne tällaisiin muihin laitteisiin. Vaikkakin tämä Pinball 2000 osoitti, että se toimii ja se on hyvä konsepti ja myynti oli nousussa, mutta se päätös oli todennäköisesti tehty jo aikaisemmin. Aivan, että laitetaan pelipuoli pois ja uhkapeli on se, mikä kannattaa. Kyllä. No mitä tässä siis sanotaan, että konsepti toimii? Siis tämän pelin konsepti vai joku uusi design-konsepti? Niin, tämä design-konsepti. Eli tämä oli ensimmäinen, tämä Revenge from Mars oli ensimmäinen Pinball 2000-sarjan peli, joka tarkoittaa sitä, että tämä oli ensimmäinen peli, missä tämä näytön grafiikka heijastettiin tuosta lasin kautta pelaajalle. Eli missä on ihan putki näytö tuolla laatikon sisään. Okei. Okay. Hologrammi-näyttötekniikka, oliko muita jotain erilaisia? Tämä on tämmöinen aika lailla Mars Attacks-henkinen kokonaisuus, paljon läpinäkyviä muoviosia ja avaruusvärejä. Kyllä. No, näissä Pinball 2000 oli sitten toisena innovaationa oli myöskin se, että tuolla sisällä on ihan sen aikainen AT-PC, standardin mukainen PC, mikä tätä pyörittää. Missä on sitten semmoinen Williamsin oma Prism-kortti, mikä on jälleen kerran hyvin hankalasti saatavissa oleva varaosa nykyään. Ja samaten myöskin sen PC:n emolevy on sellainen, että siihen sopii vaan pelkästään yhden tyypin yhtä piirisarimallia käyttävä AT-emolevy, että sitä ei voi korvata oikeastaan millään muulla. Ja sekin on hyvin harvinainen. Viime syksynä näin eBayssä 250 euroa menevän yhden syksyn emolevy. Ouch. Ja sen jälkeen ei ole taas tullut vastaan. Joo. Mikä tämä Prism oli? Prism on sellainen PC-välinen kortti, mikä hoitaa sen keskustelun tämän pelin elektroniikan, eli solenoidien ohjauskortin ja sitten sen PC-ohjelmiston kanssa. Aivan. Ja Prism sisältää tytärkortilla EEPROM-piireillä kaikki peligrafiikat ja musiikit. Elikkä periaatteessa tämä Pinball, tai siis ei periaatteessa vaan käytännössä tämä Pinball 2000 on suunniteltu niin, että koneen omistaja voi ostaa Star Wars kitin ja nostaa tämän pelikentän pois, laittaa Star Warsin pelikentän tilalle tarrat kylkeen ja toinen kortti koneeseen, niin sen jälkeen sulla on Star Wars. Eli tästä on modulaarinen operoinnin kannalta ihan mielenkiintoinen ajatus siinä mielessä, että ei tarvitse lähteä koko konetta vaihtamaan, vaan voi vaihtaa vain sen olennaisena. Joo, vähän niin kuin nämä tietyt kolikkopelit.
Jamastarin peit, kyllä. Joo, ehtikö se saada, että myynti oli nousussa, ehtikö se millä tavalla iskeä kuluttajia, asiakkaisia, ostajia? En osaa kyllä sanoa sitä, että... Se voisi kuvitella, että se olisi heistä ollut kiinnostava konsepti, että vähän säästävät rahaa ja taas sitten valmistaja pystyy... No valmistaja ottaa tietysti oman provikkansa, kun se aina on voittoprosentissa, kun se myy näitä pienempiä kittejä eteenpäin. Kyllä. Niitä kittejäkin näkyy ihan vielä paketissaan toisinaan myytävänä tuolla maailmalla. Että niitä on olemassa kyllä. No se voisi olla, että jos se tietokonekortit siellä olisi Prismakortti vähän helpommin saatavilla, niin ihmiset pystyisi edelleen hakkeroimaan, tekemään ihan täysin omia kenttiä. Joo, ja on ymmärtääkseni on jotakin tämmöistä operaatiota, on jotkut amerikkalaiset tehneetkin, että ne ovat suunnitelleet omaa Pinball 2000 peliä. Ja tuosta Prismistäkin on tehty muutama vuosi sitten ohjelmallinen versio, jota myytiin jonkun aikaa. Ja siinä piti olla lisenssit ja muut kunnossa, mutta siinä sitten ilmeisesti ei lopulta ollutkaan. Ja Williams veti töpsenin seinästä niin sanotusti, ja nyt sitä tuotetta, Nucorin nimistä tuotetta, ei saa enää mistään oikeastaan. Mikä se on sun oma henkilökohtainen kokemuksesi tämän kanssa? Minkä näköisellä tämä tuli ja mitä sä oot sille tehnyt? Tämä tuli oikeastaan hyvin mustana. Eli tässä oli semmoinen musta mömmö peitti tuota pelikentän pintaa. Ja puolet valoista ei toiminut, näyttö oli pimeä. Itse asiassa näyttö oli umpiväärä näyttö. Tässä oli joku purkanut muistaakseni Tatum-merkkisestä televisiosta putken ja liittänyt sen tämän näytön elektroniikkaan kiinni. Ja lisäksi täällä oli Star Warsin prismakortti, eli täällä ei ollut Rebecca from Marsin prismakortti sisällä. En tiedä mitä patenttia tässä oli yritetty, mutta se ei ainakaan toiminut. Okei. Kauanko sinulla meni, onko se selvittely, että mitä vaikea tässä oli? No se oli ihan parin päivän homma, kyllä se oli niin selkeä pässilihalla, että ei sinne. Oliko se myö pelikentän pinnassa on mönijä, pallo mönijä vai jotain tuntematonta? Se oli avaruusaine ja pallo mönijän välistä, se oli lähinnä semmoista baari nikotiini tämmöistä yhdistelmän mönijää, että se lähti kyllä sitten ihan hyvin pois. Mites jos peli on ollut tällaisessa kunnon myrkkyn vuolassa ja sitten siellä tosiaan pinnat on? Tätäkin kun katselee, niin on paljon näitä muovipintoja, pieniä osia, valoja, sun muita, mihin kanssa sitä paskaa voi tarttua, saati mitä siellä aiteen sisällä on. Joo. Miten sellaisen puhdistaminen? No, pienemmät osat menee ultraäänipesurissa sopivilla myrkyillä ja sitten isommat osat menee ihan käsityönä. Joo. Käsityönä sitten muovinhoitotuotteilla, eli semmoisia tuotteita on, mitkä kevyesti hioo pintaa kiiltävämmäksi ja puhtaammaksi ja sitten on niin kuin hyvinkin raakoja sille lialle, mitä siinä pinnassa sitten on. Jos sulle tosiaan tulee sellaisessa kunnossa tämmöinen kone, niin nythän kun tässä ympärillä on vähän esittelyn mielessä näitä koneita, mutta kun sinä tällaista putsaat ja kunnostat, niin miten isolle alueelle tällainen kone purkautuu? Paljonko siellä on yksittäisiä osia? Siellä on muutama sata yksittäistä osaa. Jos nyt en lähde ruuveja isommin yksilöimään, niin siinä mielessä siinä on kyllä hurjasti tavaraa. Mulla on semmoisia isoja metri kertaa puoli metriä muovilaatikoita, mitkä on 25 senttiä syviä suurin piirtein. Niitä tulee kolme laatikollista plus sitten nämä puuosat, mitä tietysti ei kannata lähteä mihinkään sen kuvien pakkaamaan ja purkamaankaan, vaan ne pidetään jaloillaan ja käsitellään, puhdistetaan ja hiotaan puhtaaksi sitten tässä asennossa, kun tämä peli on. Ja joka koneesta otetaan 200-450 valokuvaa työn eri vaiheista ennen ja jälkeen kuvia. Ja mahdollisimman tarkasti yksilöidään jokaisen pelin työvaiheet, että pystytään sitten jälkireferoimaan, että mitä kyseiselle pelille on tehty. Tästäkin löytyy muistaakseni 350 kuvaa tästä pelistä ja puhutaan, millainen tämä on ollut, kun tämä on tullut ja kaikki siltä väliltä tähän pisteeseen.